Se on Vespa tässä, morjes. Mä ajattelin tänään vähän puhua kanavoinnista kautta telepatiasta. Ja sitten myös viime yöstä oli mielenkiintoinen uni tuossa, tai kun olin menossa nukkumaan, niin en oikein saanut unta. Oli semmoisia mielenkiintoisia energioita. Mä en tiedä, onko nämä nyt niitä henkisiä hyökkäyksiä, miksi kutsutaan, mutta semmoinen paineen tuntu oli tässä rinnassa ja tässä niin kuin alueella. Ja oli todella vaikea saada unta. Koitin hengitellä syvää ja meditoida siinä samalla, mutta ei oikein millään tuntu, että joku on läsnä, joku paha henki tai jotain. Sitten mä koitin sitä siis sit suoratella, meditoida ja hengitellä, että semmoista niin kuin pientä paniikkikohtauksen tyylistäkin meinasi iskeä. Mutta se meni sitten siinä ohi kyllä, että tämmöisiä joskus on ollut, mutta todella harvoin mulla, että välillä tulee herätys paniikkikohtauksia tai semmoisen tyylisiä, mä hallitsen kyllä, että ne ei mene siihen kohtaukseen asti, mutta sillä välillä on semmoisia vähän negatiivisia fiiliksiä ja on semmoiset energiat, ehkä ne energiat on niin korkeat, että siinä käydään jotain juttuja nyt sitä läpi ja toi Anita Koteau puhui videolla siitä, että 7.7. olisi yöllä olisi niin kuin nostettu niitä 5G-taajuuksia, että ne välillä nostaa niitä öisin niitä taajuuksia vähän niin kuin korkeammaksi, niin mä en tiedä korreloiko toi sit siihen, että olisi huomenna, eikö eilenkin olisi tehty, niin sitten, eli oli 8. ja 9. päivän välinen yö, niin en tiedä, mutta tuollaista, miten teidän yöt on mennyt? Mä ajattelin, että jutellaan nyt myös telepatiasta ja kanavoinnista, ja eli siitä, että jotkut miettii, että eihän telepatia ole mahdollista, niin kuin, että miten se voi olla mahdollista. Että kun meillä on tämmöinen puhelin esimerkiksi tässä. Ja mä pistän, avaa vaikka täältä joku Telegramin laita jollekin viestiin. Sitten toinen lukee sen ja muuta. Niin se on telepatiaa, eli ajatusten siirtoa, mutta siinä välissä on vaan se, että se menee digitaaliseen muotoon, se menee tekstimuotoon ja muuta. Ja kuinka moni pystyy sanoa, miten tämä puhelin toimii? Kuinka moni pystyy osaa rakentaa edes vanhanmallisen puhelimen tai jonkun Nokia 3310, ketä pystyy rakentamaan semmoisen? Sehän on tosi yksinkertainen. Ja ketä pystyy selittämään, miten se toimii? Okei, meillä on joku radiomasto, mikä lähettää tänne jotain taajuutta. Tämä vastaanottaa sen taajuuden ja sitten se tulee audiona tänne. Sitten mä voin kuulla sen vaikka äänenä. Eli se on telepatiaa. Energian siirtoa. Ajatukset, meidän ajatukset on myös energiaa. Ajatusenergia on energiaa myös. Ei ole mitään muuta kuin energiaa. Kaikki on energiaa, mitä on olemassa, on energiaa. Meidän aivoimpulssit esimerkiksi, siellä me voidaan mitata fyysisesti, että siellä menee erilaisia yhteyksiä. Impulsseja liikkuu, elektroneja, protoneja, mitä onkaan. Eli se on energiaa myös. Ja se, että jos me voidaan meidän ajatukset siirtää vaikka puheeksi, että nyt mä puhun teille ja sitten tässä on teknologian välillä, niin tämä ajatuksen siirto toimii jo nyt, mitä mä ajattelen. Mä puhun sen ja se menee audiona tässä ja se tulee teidän teknologian kautta audiona. Tämäkin on telepatia, mutta tämä ei ole suoraa telepatia. Tässä on erilaisia välijuttuja. Mutta sitten telepatiahan on se, että ajatuksen suora ajatuksen siirtoa. Eli toiselta fyysiseltä olennolta toiselle paikasta riippumatta. Se on kvanttiteknologiassa ja kvanttitieteessä todistettu jo, että kaksi partikkelia voi olla yhteydessä toisiinsa etäisyyksistä huolimatta, se käytännössä ylittää valon nopeuden. Ei teoriassa, vaan käytännössä, eli se on jo silleen. Eli se mahdollistaa sen. Ja sitten jos mietitään näitä, että on eri tasoja, on astraali, on alempi astraali, on ylempi astraali, on erilaisia kevyempiä tasoja, meillä on tämä 3D-fyysinen, niin niiden välillä pystyy myös viestimään. Ja sitä on kautta ihmiskunnan historian tehty, kanavoitu kuolleita esimerkiksi, on otettu erilaisia yhteyksiä. Ja tästä suosittelen katsomaan Kati Hofströmin videon. Hän kanavoi tosiaan Rauni-Leena Luukainen Kildeä. Ja olen itsekin välillä aistinut Rauni-Leenan läsnäolon hänen kuoleman jälkeen. Ja on sitten, mä en muista, niin, olen käynyt jotain keskusteluakin hänen kanssaan joskus silleen lyhyesti. En muistaakseni, mä muista, onko mä julkaissut mitään niistä. En ole tainnut. Mutta kuitenkin on tuntenut hänen läsnäolon. Tiedän, että hän oli myös itse kanavoitsija.
Hänhän kirjoitti hyviä kirjoja, hän kävi paljon konferensseissa ja tutki asioita paljon, oli tietoinen asioista, mutta osa hänen kirjamateriaalista oli kanavoitua, eli hän kanavoi, hän oli semmoisessa tilassa, että hän vähän niin kuin kirjoitti vaan asioita, ja sitten samaan aikaan se kävi muisti, mitä siellä konferenssissa ollut, ja siellä oli todella, todella hyviä hänen kirjat. Hänen yksi kirjahan oli Kuolemaa ei ole. Niin Kati on ollut yhteydessä hänelle, ja sehän on todella loogista, että henkilö, joka eläessään uskoi ja tiesi sen, että elämä jatkuu, kuolemaa ei ole, eli vaan fyysinen keho maatuu, sekin energia vaihtaa muotoa, ja sitten se tietoisuus jatkaa matkaa. Niin henkilö, joka uskoi tuohon ja tiesi sen ja kertoi sitä ja opetti siitä, niin kanavoitsi, niin totta kai on loogista, että kanavoitsija ottaa kanavoitsijan yhteyttä. Eli Katilon täällä video siitä viestejä Rauni-Leenalta osa 1 löytyy hänen kanavaltaan. Eli Projekti Planeetta Maa kanavalta löytyy tämä video. Suosittelen katsomaan vaikka tai mun videon jälkeen sitten. Niin kantsi tsiikata. Ja telepatiasta vähän lisää tosiaan, niin se ei ole mitään huuhaa juttu. Mä kerron, miten se toimii. Eli se on ihan fyysinen, aito ilmiö myös, mutta myös henkinen, koska me ollaan henkisiä olentoja myös ja tietoisuus on henkistä myös. Mutta tästä on tehty ihan tutkimuksia. Rupert Sheldrake ja Dean Radin on muun muassa tehnyt tieteellisiä tutkimuksia. Mä muistan, oliko Dean Radin vai Rupert Sheldrake, kun teki sen koostetutkimuksen. Eli se keräsi kaikki aineistot, mitä löytyy, kaikki tutkimukset, mitä telepatiasta on tehty, niin keräsi ne yhteen ja katsoi ne tulokset, eli datan. Ja se ylitti tilastollisen mahdollisuuden, oliko miljoona kertaisesti tai jotain. Eli pointti on se, että tämmöisiä testejä on tehty, vaikka pariskunnilla on todettu enemmän, että telepatia toimii paremmin. Eli toinen on toisessa huoneessa ja on 4 eri korttia, ne sekoitetaan. Yhdessä on ympyrä, yhdessä on 3 ja sitten tosiaan aaltokuvia ja sitten on 4. Se on yleensä yleinen telepatiatesti, mutta niitä voidaan tehdä eri tavalla. Voidaan näyttää erilaisia kuvia, voidaan näyttää vaikka videota, mitä tahansa, tai voidaan näyttää vaikka pelikortteja. Mutta yleensä niissä oli ne tunnistettavat muodot, mitä ero tarpeeksi toistaa, niitä on hyvä käyttää ne 4. Se on yleensä CIA ja muut on käyttänyt omissa testeissä. Näitä ne on tehnyt myös tutkimusta telepatiasta. Ja toinen katsoo toisessa huoneessa yhtä korttia, ja sitten toisen pitää sanoa, mikä kortti on. Ja sitten tulee äänimerkki taas, että nyt vaihdetaan, okei, nyt se katsoo toista korttia, mikä kortti on. Ja silleen, että ne on veikannut välillä 75% oikein. Ja jos sulla on 4 korttia, niin se tilastollinen mahdollisuus on 25%. No okei, toi on tehty vaikka 100 kertaa, ja se on sitten 75 kertaa onnistunut, niin se ylittää tilastollisen mahdollisuuden. Okei, ehkä se olisi sattuma, että tässä yhdessä sadan otanan testissä vaan kävi näin. No, sen takia Dean Radin on kerännyt ne kaikki yhteen, ja mä en muista, kun niitä on ainakin 10 000, siis niitä on niin kuin satoja eri kokeita, mitä on tehty, ja niitä toisintoja on sitten 10 000, 100 000 tai jotain. Niin se on todella iso otanta, ja niissä sitten on katsottu tietysti se, että jos käytetään sitä 4 kortin juttua, niin sitten se on 25% on toi sattumamahdollisuus, että veikkaa oikein. Eli noin joka 4 pitäisi mennä oikein siinä, niin kuin jos vaan arvoa. Ja siinä oli tulos, oli huomattavan iso siinä, että se ei ole mikään niin kuin 26% esimerkiksi se tulos, vaan se on paljon isompi. Ja siinä oli muistaakseni oli muitakin testejä. Sitten on muun muassa näitä testejä, että on näytetty vaikka jotain eläintä tai objektia tai jotain tällaista. Toinen ei voi tietää yhtään, mikä se toinen on. Ja sitten on näitä myös, että on näitä, mitkä on osannut sitä, niin on toinen toisessa huoneessa, toinen on piirtänyt jotain ja sitten se on veikannut, mitä se toinen on piirtänyt. Eikä ne ollut yhteydessä, ne ei voinut millään tavalla tietää. Ne on tehty laboratorio-olosuhteissa, kokeellisissa olosuhteissa, toisen tyypin luona on yksi lääkäri tai joku tämmöinen labratyyppi ja toisen luona on toinen. Niin tarkistetaan kaikki, että ei ole mitään korvajuttuja, ei voi kuulla mistään, ei voi kommunikoida keskenään. Yleensä ne tyypit ei edes tunne toisiaan, eli otetaan vaan jostain joku toinen tyyppi. Eli jos jollain on näitä kykyjä, koska jollain on luontaisesti parempi ja on harjantuneita enemmän, yleensä lapset on enemmän, kunnes me kasvataan siihen systeemiin. Niin ne on sitten, millä näitä kykyjä on ollut, niin sitten ne on laitettu yhteen huoneeseen ja sitten otettu vaan joku. Se on välillä saattanut se labratyyppi itsekin piirtää siellä sitten
Eli ne ei ole voinut millä tavalla, se ei ole voinut nähdä sinne toiseen huoneeseen, se ei voinut kuulla millä tavalla, ketään ei, siellä ei ollut ketään muuta kuin se valvoja ja sitten se henkilö, ja sitten toisessa huoneessa on ollut valvoja toinen henkilö. Ja näitä on tehty paljon tosiaan eri tavoilla, niin se on todistettu tieteellisesti, tästä on kirjoitettu kirjoja. Ja sitten tämä Rupert Sheldrake on tutkinut koirien telepatiaa, eli koirat, ja yleensä koiralla ja isännällä tai emännällä on semmoinen vahva yhteys. Koira huomaa muun muassa sen, kun ollaan lähdössä lenkille. Vaikka vielä ei ole mitään hihnaa otettu käteen tai ei ole sanottu, että lähdetäänkö lenkille, niin koira tuntuu, että se tulee jo heti, se on menossa sinne ovelle tyyli jo siinä vaiheessa, kun isännälle tai emännälle tulee mieleen, että voisikin lähteä tästä lenkille. Niin eli tämmöisiä juttuja. Ja sitten tämä Rubel Sedrek, mä näytän kohta videon siitä, videopätkää, niin hän on tutkinut sitä tosiaan, kun koira aistii, kun isäntä lähtee töistä. Eli jos asutaan vaikka 15 kilsan päässä tai 30 kilsaa työmatkaa tai muuta, mutta siinä vaiheessa, kun se isäntä ajattelee, että hei, voisi tästä lähteä, että nyt on työpäivä pulkassa ja lähtee menemään, niin koira nousee se ikkunalle odottamaan siinä vaiheessa. Tietää, että isäntä on tulossa. Okei, joku sitten voi sanoa, että okei, no kun aina ne samat aikataulut, että se pääsee aina ilta 8:lta, niin koira osaa sitten samaan aikaan. Mutta mistä koira tietää sen etäisyyden? Se voisi olla 10 kilsaa, 100 kilsaa, 50 kilsaa se etäisyys. Miksi osaa juuri samalla kellonajalla? Koska jos se on aina sen, sanotaan, että se matka kestää vartin ja se on lähdössä, ja sitten koira menee just sillä varttia ennen, eli siinä hetkellä ikkunalle, ja se toistuu aina näin. Miksi se menee vaikka 5 minuuttia ennen? Aina. Eli sen pitää, sekin on jo telepatia, että se tietää sen ajankohdan. Mutta näitä on myös sitten, okei, ehkä se on tottunut siihen rytmiin jollain tavalla, että silloin vaikka joskus vaikka on vaimo vaikka soittanut, että hei, nyt sä oot tulossa, ja se on oppinut jollain tavalla sen jutun. Niin noissa testeissä on annettu sitten eri paikkoja, mistä on lähdetty tulemaan eri aikoja. Eli on arvottu joku aika, että okei, nyt sä lähdet tulee 14.30, huomenna sä lähdet kello 19 tulee ja niin edespäin. Ja eri paikoista, niin se koira ensinnäkään ei ole voinut haistaa sinne asti, se ei ole voinut kuulla sinne asti. Ainut mahdollisuus on se, että Bisturbelzerkreeks, eli tämä on tämmöinen morfonigeeninen kenttä, jonkinlainen, se on yhteydessä jotakin magneettikenttää, ja sen kautta sitten telepatia toimii. Ja mä oon itse kaverin kanssa aikoinaan, hän ei asu enää täällä, vissi asuu jossain Vantaa Helsingin suunnan nykyään, on nähnyt muutaman vuoteen. Mutta hänen kanssa silloin mä olin muuttanut Turkuun ja hengattiin yhdessä ja voin sanoa, että niitä aikoja myös, kun trippailtiin jonkun verran ja tälleen, mutta on niissä vähän rauhoittunut. Mutta se oli mielenkiintoista aikaa myös tutkia mieltä, koska psykedeelit on myös sellaisia, mitkä voi avata niitä portteja, niiden kautta voi kokea asioita. Mutta meillä oli semmoinen, me uskottiin, että se homma toimii. Ja eli mä otin yhden pelikortin, näin, katsoin sitä näin, ja kaveri on vastapuolella, että se näkee sen kortin takaosavaa. Ja sitten mun pitää koko ajan lähettää mielessä, että mitä korttia mä katson. Ja toinen kysyy kysymyksiä, ja se kysyy kysymyksiä ääneen, ja sitten mä vastaan mun mielessä. Eli kysyy, että minkä värinen? Ja sitten mä vastaan mun mielessä vaikka punainen. Sitten se kysyy vaikka, että onko se risti, onko se enää isompi kuin seiska, onko se pienempi kuin tälleen koko ajan. Ja mun tarkoitus on koko ajan lähettää se vastaus ja straight facenä olla. Eli mä en ilmeile mitään, mä en lähetä mitään ilmeellä, niin mä en reagoi millään tavalla, mulla on koko ajan sama ilme. Mä lähetän vaan mielessäni. Me tehtiin se 3 kertaa vai 2 kertaa, me tehtiin vaan muutaman kerran. Ja kun sillä, että mä lähetin 2 kertaa ja se lähetti 2 kertaa. Ja mä sain, se, sen vasta, hänen vastaanotto ei ollut niin hyvä, mutta ne meni aika lähelle, että se pystyi veikkaamaan oikein. Ja sitten se numero meni jo sinne johonkin 5 päähän tai jotain. Mutta kuitenkin se, että sä veikkaat maan oikein, on jo 1/4. Eli aika hyvä. Ja mä en nyt muista tarkkaan, joo, mutta jotain tuolla. Ja sitten mä muistan, kun sitten mä luin hänen korttiaan, niin se eka oli silleen, että siis se oli niin kuin, se oli muistaakseni joku ristivitonen tai se, joku se kortti. Ja mä veikkasin patakutonen. Eli se meni niin kuin yhden päähän numero ja sitten se väri oli oikea. Mutta sitten toisella kerralla, kun mä vastaanotin, niin mä arvasin täysin oikein. Eli sanotaan, että se oli vaikka hertta 9.
niin mä arvasin, että hertta 9. Ei, kun mä muistan, se oli joku hertta 13 tai jotain. Joo, eli koska mä rupesin näkemään, kun mä keskityin hänen silmiin, mä rupesin näkemään niin kuin kelloviisarit, ja sitten mä aina varmistin sitä, että siinä kannattaa kysyä kuluttavaisen paljon aikaa, eli kysyä, että onko tämä isompi kuin vitonen, onko tämä isompi kuin seiska, onko tämä pienempi kuin seiska, kun sitä pitää haarukoida sitä numeroa, onko tämä seiska, onko tämä 9, onko tämä punainen, onko tämä musta, tälleen näin. Sitten välillä palaa sinne, jos on vähänkin epävarma, niin aina palaa sitten varmistamaan, että saa mielessään semmoisen fokuksen, että se tuntuu varmalta. Ja sitten mulla oli sillä, että se on pakko olla niinku isompi kuin 7 ja onko se isompi kuin 9 ja tällä rupesin harukoimaan. Mutta sitten mä kysyin, niin kun näytti, niin kun, että olisi viisarit mennyt 12 ja sitten tuohon yhteen, eli 13. Eli silloinhan se on S. Niin S, joo. Eli siellä, se oli siis hertta 13 hertta S siis. Kuningas on 12. Mitä se meni otas nyt? 10. Joo, jatka on 11. 12 on akka. 13 on kuningas. Ei voi taas nyt 10. 11 on jätkä. 12 on akka. 13 on kuningas. Joo, niin. Joo, kuitenkin joo. Se oli kuningas siis, joo. Koska mä näin se, mä en muista sitä korttia tarkkaan, mutta mä muistan vaan, että se oli viisari ja sitten näin. Eli se, ja sitten mä muistan sen hetken just, kun mä näin sen sillä tavalla, että nyt se on pakko olla 13, eli se on pakko olla kuningas. Ja sitten muistaakseni oli hertta. Ja sitten mä sanoin, että hertta kuningas se oli. Eli toinen meni sillä tavalla, että väri oikein ja numero yhden päähän, mikä on jo pieni mahdollisuus. Ja sitten, mut seuraava meni täysin oikein, eli 1:54, kun 54 eri pelikorttia normaalisti pelikorttipakassa. No sitten jos laskee jokerit päälle, niin vielä enemmän, mutta tälleen. Eli se on mielenkiintoinen keissi ja kaveri voi sen varmistaa tuota sitten kyllä varmaan. Mutta joo, jos hän muistaa, kyllä mä uskon, että hän muistaa. Oli mielenkiintoisia aikaa silloin. Ja niin, koirilla on se yhteys tosiaan. Ja yleensä myös äidillä ja lapsilla on myös tämmöisiä juttuja, että äidin tullut pakottava tarve, nyt täytyy mennä katsomaan, onko kaikki ok. Niin on just lapsi on niin kuin ollut istumassa ikkunalla, on ollut tippumassa. Tämmöisiä kaiken maailman juttuja. Tai kaksosilla on niin kuin vahva yhteys ja mielenkiintoista, että telepati on siis aitoa ja kanavointi on aitoa. Ja se ei ole mikään semmoinen medioiden yksin omaisuusjuttu, että ne osaisi niin kuin kanavoida. Tietysti on ihmisiä, mitkä on jo ollut niin kuin lahjakkaampia jo lapsesta asti ja on niin kuin, se kyky on yllä tai se ympäristö on niin kuin, siihen tavallaan niin kuin, ymmärtäväisempi, vaikka että äiti on ollut vaikka medio. Niin silloin on helpompi sitten itsekin harjoittaa sitä ja uskoa siihen ja toimia sen mukaan. Mutta jokainen pystyy kanavoimaan. Mä itse aloitin kanavoimaan silloin joskus 18-20 paikkeilla, kun mä kohtasin mun henkioppaan silloin. Ja hän opetti mulle kanavoinnin, koska tuntin, että joku on läsnä, niin sitten pitää vähän niin kuin jutella siinä samana, kun ei ole ketään fyysistä siinä. Ja siinä aluksi oli, tuli se skeptinen jännitys ja tälle, että niin onko tämä nyt totta, onko tämä hyvä henki, onko tämä paha henki, onko tämä totta. Mitä jos mä vaan kuvittelen tämän jutun. Mutta sitten mä ajattelin, että ihan sama, onko tämä mun pään sisäinen juttu vai onko tämä pään ulkopuolinen juttu. Mä katson, mitä informaatio sieltä tulee, ja mä tulkitsen sitä informaatiota. Jos se informaatio on positiivista, jos sit voi oppia jotain, jos siinä on jotain järkeä, että se on niin kuin itseään auttavaa, siinä ei ole mitään negatiivista, siinä on mitään tuomitsevista, siinä ei ole mitään niin kuin harajohtamista, niin silloin mun mielestä se on hyvä juttu, ja näillä mä oon aina mennyt sitten omissakin kanavoineissa, että mä oon saanut uutta tietoa, ja muutenkin mun yhteyksissäni on annettu sanoja, mitä mä en ole tiennyt aikaisemmin. Mulla on näytetty asioita, mitä mä en ole tiennyt aikaisemmin, mä oon googlettanut, ottanut selvää, että näinhän se on. Eli silloin mä en ole voinut itse keksiä niitä asioita, kun mä en ole tiennyt niitä etukäteen. Ja tällaista. Niin, nyt näytetään sitten pari video. Katsotaan yhdessä. Okei, tässä on nyt tämän. Tässä on yksi Rupert Sheldrakein
Tässä on muistaakseni se koe tota, näytetään se koe. Pam Smart ist eine Hundebesitzerin, die die Experimente von Rupert Sheldrake seit nunmehr 2 Jahren durchführt. Zusammen mit ihren Eltern. Okei, tämä onkin saksaksi, mutta tässä on sitten enkkutekstit. Mutta mä sitten vähän suomentelen tai tiivistelen samalla teille tästä tätä. Niin. Dann versucht sie herauszufinden, ob ihr Hund JT tatsächlich immer weiß, wann sie nach Hause kommt. JT, good boy! JT! Eli tässä just sanotaan, että tämä on muun muassa yksi näistä koehenkilöistä, jonka koirat tietää, kun emäntä on tulossa kotiin. Ihre Eltern, bei denen der Hund während ihrer Abwesenheit bleibt, haben das Phänomen seit Jahren beobachtet. Pam selbst war zuerst mehr als skeptisch. Erst die Eli tässä sen perheenjäsenet ja muut on tota, ei kun vanhemmat ja muut on sit huomannut sen käyttäytymisen, että se koira aina jostain syystä tietää, että on tarkkailu vuosia tätä ilmiötä, että koira aina sit tietää, kun emäntä on tulossa kotiin. Bleibt, haben das Phänomen seit Jahren beobachtet. Pam selbst war zuerst mehr als skeptisch. Erst die Experimente mit JT konnten sie über. Hän itse oli taas sitten skeptinen tästä asiasta, mutta se tota nämä kokeet osoitti hänelle myös, että tota hän itsekin varmistui sitten asiasta, että näinhän sitten onkin. Zeugen. We tried to fool him for 2 weeks. 2 Wochen lang haben wir JT richtig auszutricksen versucht. Ich habe meinen Eltern wieder erzählt. Eli ne 2 viikkoa testasi tota asiaa ja ne koitti huijata sitä koiraa, että se ei kertonut se vanhemmille, koska se tulee takaisin ja niin edespäin. Eli ne ei voinut viestiä sille koiralle jotenkin alitajuisestikaan, että koska se on tulossa. Wohin ich gehe, noch wann ich zurückkomme. Ich bin mit dem Taxi, mit dem Fahrrad, mit dem Auto von Freunden oder auch zu. Ja sitten se myös tota eri tavoin, että se tuli välillä taksin kanssa, lähti tulee tai pyörällä tai kaverin kanssa tai autolla tai käveltä ja muuta, eli eri tapoja eri paikoista. Fuß zurückgekommen. Es war eine Zeit intensiver Forschungsarbeit. Jeden Tag in der Früh habe ich mit Rupert Sheldrake telefoniert und wir haben vereinbart, welches Experiment wir heute durchführen. Wir wollen. Eli toi, se jutte Rupert Sheldrakein kanssa, joka antoi sille sitten aina ohjeet päivittäin, että mihin aikaan mistä tulee niin edespäin. Es jetzt genau wissen und machen die Probe aufs Exempel. Ein Experiment mit 2 Kameras. Eine Kamera wird im Wohnzimmer der Eltern aufgestellt, in dem auch JT bleibt, wenn Pam das Haus verlässt. Um vergleichen zu können, was Pam und JT im selben Moment tun, werden die Time. Niin, eli tässä on sitten asetettu kamerat sinne paikkaan, mistä tämä toinen lähtee tulemaan, ja sitten toinen siinä, missä se koira on. Ja ne ajat on kamerasta synkronisoitu, eli voidaan tutkailla, että tota, missä vaiheessa se koira menee sitten ikkunalla, meneekö se samaan aikaan, meneekö se aikaisemmin, meneekö se myöhemmin, mikä tämä homma on. Codes der beiden Kameras auf dieselbe Uhrzeit gestellt. Der zweite Kameramann begleitet Pam und unsere Redakteurin. Es ist 11 Uhr Vormittag, das Experiment beginnt. Weder die Eltern zu Hause noch Pam wissen, wann wir zurückkommen werden. Wird JT auf. Tässä nyt on testi taas ja ne vanhemmat ja koira, eikä tämä emäntäkään vielä tiedä, koska se on tulossa, että sille annetaan se aika myöhemmin. Auch unter diesen Bedingungen reagieren und Pam am Fenster erwarten. Wir begleiten Pam in das nahegelegene Städtchen Ramsbottom. Nur wir kennen den Zeitpunkt. Ne on läheisessä kaupungissa Ramsbottomissa, eli ne on toisessa kaupungissa. Se koira ei ainakaan voi haistaa tonne asti. Der Rückkehr. Selbst der Kameramann, der mit JT zu Hause geblieben ist, weiß nicht, wann wir zurückkommen werden. Myöskään kameramies, mikä on siellä koiran luona, niin sekään ei tiedä, koska ne on tulossa takaisin. In der Zwischenzeit daheim bei Pams Eltern. JT liegt nach wie vor bei den Füßen von Pams Mutter und zeigt keine Zeichen von Unruhe. Ja tossa se on sitten näitä isovanhempien kanssa toi koirat sillailla, että se ei tässä vaiheessa sitä ei kiinnosta se ikkuna. Se ei niinku ei aisti vielä, että se olisi tulossa takaisin. Ja se on kiinnostunut ihan muista asioista tällä hetkellä.
Se ei siellä ikkunalla hengailla normisti. Es ist kurz vor 13 Uhr. Die Hälfte der Zeit für das Experiment ist bereits abgelaufen. Das wissen allerdings nur wir. Denn, wie schon gesagt, den Zeitpunkt der Rückkehr halten wir nach wie vor geheim. Weder Pam noch ihre Eltern zu Hause wissen, wann wir zurückkehren werden. Eli koht niille annetaan se aika, että koska nähtee tulee. Ob der Versuch gelingen wird, ist nach wie vor offen. Niemand kann voraussagen, ob JT unter Testbedingungen wie immer reagieren wird oder ob Tässä vaiheessa ei vielä tietää, että onnistuuko tämä koe, että lähteekö tämä koira samaan aikaan ikkunalle, kun ne lähtee tulemaan sieltä. Että tässähän on, niin kuin, ne olisi saattanut lähteä aikaisemmin tulemaan tai niillä olisi saattu antaa mikä aika tahansa, mutta tällä hetkellä ne ei ole vielä lähtenyt ja koirat sillailee. Kamera und Scheinwerfer in irritieren. Nun wird es ernst. Es ist 10 vor 3. Unsere Redakteurin gibt das Zeichen. Okei, eli nyt kello on 10:50 ja sitten ne saa nyt joku apumies siellä saa käskyn nyt, että nyt lähdetään takaisin päin, eli nämä sitten saa välityksellä käskyn. Aufbruch. Die Kamera zeigt die aktuelle Uhrzeit. Es ist 14:50 Minuten. Ei kun tossa se aika, eli joo, 14:50:07 on se, näyttää se kamera ajan, kun näille annetaan käsky lähteä. Und 7 Sekunden. Right, oh, we've got to go back now. Right, so okay. We have to get a taxi. Right, okay. Where can we get a taxi? You know where we were filming before? Yeah. I noticed there was a taxi right there, so we can knock on the door there. Yeah? Okay. Okay, let's go. So, right, go and get a taxi. Yeah. Um 14:50:33, 11 Sekunden nach unserem Fernensignal zum Aufbruch. Eli tuossa vaiheessa koira jo nousi siinä, kun oli muutama sekunti tuosta, että ne tiesi, että millä ne lähtee tulemaan. Että okei, nyt tuolla lähdössä otetaan taksi. Ja siinä vaiheessa koira rupesi niin kuin nousi ylös. Ja 11 sekuntia tuosta, kun ne lähti etsiä se taksi ja on tietoisia, että ne on tulossa lähdössä kotia kohti, niin koira meni ikkunalle. Ja koko aikana, kun tässä on mennyt muutamia tunteja, niin koira on ollut vaan tuossa. Eli siitä voi laskea, jos sanotaan, että tässä on oltu vaikka 2:10, niin se, että kuinka monta 11 sekunnin jaksoa siihen mahtuu, niin aivan valtavasti. Eli tämä on joku yhden suhde 2000, että se juuri sillä 11 sekunnin jaksolla, kun noi lähtee liikkeelle, niin osuu kohdalleen. Ans Fenster. Siitä voi joku laskea tarkemmin. Das Experiment ist gelungen. Allerdings wissen wir das zu diesem Zeitpunkt noch nicht. Um es für den Hund noch schwieriger zu machen, haben wir uns schon vorher entschieden, mit einem Taxi zurückzufahren, damit JT das Motorengeräusch von Pams Auto. Okay, eli nyt nämä myös sitten, vaikka ne lähti tulemaan sieltä läheisestä kaupungista, niin ne päätti ottaa taksiin, että tässä voidaan sulkea myös se pois, että koira ei tunnista autoäänestä ja muuta. Mutta tässä vaiheessa ne on kävelemässä sinne taksiin, että siinä vaiheessa koira jo ennen kuin se oli edes autossa, niin tiesi, että ne on lähdössä. So nicht erkennen kann. JT rührt sich zu Hause nicht mehr vom Fenster weg, während Pam im Taxi auf dem Weg zu ihm ist. Ja se ei nyt poistu tuolta ikkunalta, se selvästi odottaa sitä omistajaa siellä, että se ei mennyt katsoa mitään lintua tuonne ikkunalle tai muuta, että olisi tämmöinen sattuma käynyt tässä, vaan se selvästi odottaa sitä omistajaa siellä, että se on siellä ollut pitemmän aikaa jo odottaa niin kauan, että omistaja tulee. We're going home now, Pam. Do you think of JT now at the moment? Dabei spielt es keine Rolle, ob Pam an ihn denkt oder nicht. Genauso wie in den Experimenten, die sie für Rupert Sheldrake mit ihm gemacht hat, lässt sich JT auch diesmal nicht irritieren. Erwartungsvoll sitzt er.
Tuossa oli, sanottiin myös, että sillä ei ole väliä, mitä toi uskoo toi nainen tuolla, että tämä koira vaan aina näissä testeissä niin on toiminut samalla tavalla, että se vaan tulee oikeaan hetkeen. Am Fenster, als das Taxi vorfährt. Zugegeben, uns selbst hat das Ergebnis verblüfft. Erklärungen können wir Ihnen dafür keine anbieten. Tuossa sanotaan, toimittaja sanoi, että nämä tulokset hämmästytti heitä, että he eivät keksi pysty selittämään mitään selityksiä tälle ilmiölle muuta kuin sen, että tämä nyt on. Erheben allerdings auch nicht den Anspruch eines wissenschaftlichen Experiments. Wir können Ihnen nur zeigen, was wir mit eigenen. Sanoi, että me emme voi väittää, että teimme tieteellisen testin, mutta voimme vaan sen kertoa, mitä näimme omilla silmillä. Mutta tämä oli tieteellinen koe, eli tämä oli tieteellinen testi. Tämä oli siis ihan se, että tässä kuvattiin tieteellinen testi, niin ei kumaa sitä, että se oli tieteellinen testi. Vähän hassusti toi toimittaja nyt selittää. Mutta joo, kun nämä on tämmöisiä ilmiöitä, niin näissä pitää aina sitten vähän selitellä pois. Tässä on sitten tästä Rupert Sheldrakein työstä vähän enemmän, enemmänkin näistä tutkimuksista. Katsotaan vielä tämä tähän loppuun. Mä en varmaan tässä nyt sitten ehkä lopussa tiivistä jotain, mutta mä en nyt tätä suomitella niin sen enempää. Human beings have lost the art of picking up on thought, and these animals are, they're past masters at it. Pepsi's actually got an amazing sense of direction, in the sense that on at least 16 occasions to my memory, she's escaped from my house, my parents and my sisters, and arrived at different people's houses that I know in Leicester, in Leicestershire, never being walked there in her life before, only being taken by car maybe on one or two occasions. One of the mysterious powers that pets have is their ability to find their way home, or in a more general sense, know where things are. It's a sense of direction. This undoubtedly comes from their wild ancestry. So this is something deeply embedded in animal nature, and it's not understood in pets or even in the most studied organisms like homing pigeons. She hates being on her own, and I give her as much attention as I possibly can. And I think the only reason I can give for her wanting to escape on all these occasions is that she wants company, and she obviously wants to go to somebody's house that she knows so she can be with somebody. What's remarkable in the case of Pepsi is that Pepsi's not just finding her way home, she's finding her way to other houses, in some cases places that she's only been once in the past. And when she's gone there, she hasn't even walked there in some cases, she's been taken by car. So this is a very remarkable example of a dog with a strongly developed sense of direction. To discover how Pepsi makes her journeys, Rupert devised a simple experiment. She was taken very early one morning to a place she'd never been to before, about 2 miles from her home in Leicester. This satellite receiver, which was strapped to her back, would record the Ordnance Survey coordinates as she went, and so give a fairly accurate picture of her route. I was very confident that Pepsi would know where she was going to go at the end of the day, although I didn't know where she was going to turn up. Jan Fennell has 7 dogs. Since owning one as a child, Jan believes that animals are telepathic. With these, they tend to know. If I'm going to walk them. Tuossa aikaisemmin, niin eli tuossa testattiin, koira niin kuin on saapunut eri paikoista ja löytänyt aina kotiin. Ja nyt se vietiin uuteen paikkaan ja se laitettiin satelliittitunnistin ja sitä ruvettiin tutkimaan, että löytääkö se sieltä kotiin. Vietiin pari mailin päähän jonnekin alueelle, missä se koira aikaisemmin ei ollut. Ja että se on aina tullut kotiin, se on välillä tullut autolla. Eli se on ilmeisesti mennyt jonkun kyytiin ja sitten haukkunut siinä, kun pitänyt jättää tai jotain. Eli mielenkiintoinen koira. Ja nyt tässä tutkitaan tai puhutaan sitä telepatiasta enemmän. They are wound up, excited, running around, making a noise, really generally letting me know they're ready. Jan has agreed to take part in an experiment designed by Rupert to see whether her dogs are telepathic. She placed a video camera in her conservatory and locked the dogs inside for quite a few hours each day, while she remained in a different part of the house, out of sight. At random times throughout each day, Jan thought about taking the dogs for a walk. After 10 minutes of just thinking about it,
she would actually take them. The video recording of their behaviour during these 10 minutes could then be observed. You're going to get too big-headed, aren't you, right? Because you're right again. One time I was upstairs. Sori, taas mä rupesin puhua, kun mikki oli pois päältä, mutta niin hän teki semmoisia kokeita, että hän oli toisessa huoneessa ja toisessa huoneessa oli koirat. Hän oli siellä jonkun aikaa ja sitten hän ajatteli, että hän voisi viedä koirat lenkillä ja hän ajatteli 10 minsaa koirien viemistä lenkillä ennen kuin hän sitten vei ne. Niin tässä on tutkittu niitä, miten ne reagoi sen 10 minsaa ajan, kun hän mietti sitä. He was putting some curtains up when I decided to take them for a walk. Had checked them beforehand or fast asleep. As I came down the stairs, I could hear them. I didn't have to look. I could hear them making a racket. In 5 out of the 7 tests, Jan felt that her dogs had definitely reacted to her thoughts. Eli 5 koetta 8, niin silloin koirat oli niin kuin hänen mielestä selvästi reagoinut. Eli ne rupesi yleensä haukkumaan jo siinä vaiheessa, kun se mietti lenkille viemistä. What Jan's experiments show from the video recording is that the dogs don't get excited when she's not planning to take them for a walk, but when she is planning to take them for a walk, even though they can't see her, even though she's in another part of the house watching the television, for example, they seem to anticipate her intention. Eli tuossa sanottiin, että siinä ajojaksona, kun hän ei ajatellut, että niitä viedään ulos, niin koirat ei ollut mitenkään erityisesti ei toiminut. Mutta sitten kun hän rupesi miettimään niiden ulosviemistä, niin sitten hän rupesi heti niin kuin innostui siinä vaiheessa, vaikka hän oli toisessa huoneessa eikä sieltä antanut mitään viestejä koirille. 4 hours after being dropped off, Pepsi was discovered at Clive's sister's house, which was about 1.5 miles away from her start position. It was the nearest place she was familiar with, although she'd never walked there before. We left Pepsi here, and Clive's house is about 2 miles this way, to the west. His parents' house, where Pepsi's been quite often, is that direction, northeast, about 2 miles that way. What happened was that Pepsi set off and went north, in fact, zigzagged around in this area, as if she was trying to get her bearings. Then she went across here to the neighborhood of Leicester General Hospital. She zigzagged around here, and then, rather surprisingly to all of us, ended up at his sister's house, where she hasn't been for over 6 months. She seems to have a kind of mental map of Leicester, in which these familiar places are located. And when she got her bearings in this experiment, she somehow felt a pull towards his sister's house, which was the nearest safe place to go. I don't know how Pepsi does it, and smell may play a part, magnetism may play a part, but I think that they're connected to their home and to other familiar places through morphic fields. These fields provide the basis for connections between people and their pets, and I think provide the basis for things like telepathy, psychic phenomena, and what people sometimes call the sixth sense. I like to think that I love them enough to respect them and to look to them to teach me something. And there's many things I've learnt from, and one is that, yeah, they know exactly what I'm thinking, unfortunately. There's a lot we don't understand about animal nature and human nature. Joo, eli semmoinen video siinä. Nyt kuuluu äänetkin varmaan tossa, ja okei, joo. Söin tossa sipsiä, niin mun piti välillä laittaa mikki pois päältä sen takia, ettei raapise samalla, kun mä katson tota videoa. Mut joo, eli koirien ja ihmisten välillä on selvästi telepaattisia yhteyksiä, ja varmaan moni, joka omistaa koiran, niin huomaa sen ja tietää sen. Ja monesti koirat osaa tukea, jos on vaikka surullinen tai on huonot fiilikset tai jotain, niin koirat on hyviä muun muassa tukemaan sitten niissä asioissa. Selvästi aistii muiden tuntemuksia. Jota voimme kutsua myös telepatiaksi. Mutta joo, tää oli tämmönen video. Palaillaan tulevilla videoilla ja ei mitään, Vespa koittaa ja katsotaan mitä ensi kerralla keksitään. Tilaa kanava, jos tämmöiset jutut kiinnostaa.
Ja käykää katsomassa se Katin kanavointi Rauni-Leena Luukasesta. Ilmeisesti on tulossa lisää myös, koska heillä on nyt yhteys auki. Ja tämä on aina mielenkiintoista, että on nämä niin kuin avaruusjutut, voi kanavoida sinne, mutta sitten myös henkimaailma, eli meidän tietoisuudet, hän jatkaa matkaa, niin niihin ollaan yhteyksissä tälleen. Teitä saa ostaa, jos kiinnostaa, ja saa liittyä Suomen galaksisen liiton jäseneksi, jos kiinnostaa, tai lahjoittaa ja muuta. Kiitos lähetyksistä on tullut, mitä on tullut, ja niin edespäin, ja kiitos kaikille, jotka omalla tavallaan tukee tätä toimintaa. Videoakin saa jakaa eteenpäin. Se on morjens.